Anteeksi kun kaikuu, mutta muutettiin tähän vuokrakämppään väliaikaisesti, että saa rakennustyömaalla hommat siihen kuntoon, että voi muuttaa. Mutta olisi kiinnostavaa tietää, että mikä ihmisten standardi on siisteyden suhteen. Että kuulemma oli siivottu, aiempi asukas oli siivonnut. Ja täällä näkyy ihan järkyttävä niin paska suoraan sanottuna. Täällä muovimaton huokosissa. Ja tässä on sitten siivottu lattia. Tästä niin kuin hyvin näkee millainen ero olevinnan siivotun lattian ja siivotun lattian välillä on. Niin olisi jännä tietää, missä paskakasassa osa ihmisistä asuu. Tiedän, että ei kaikkia kiinnosta eikä voi kovin korkeita odotuksia pitää, mutta voisin nyt edes vähän yrittää, että täällä on niin kuin pari tuntia nyt pelkästään keittiö siivottu. Että paikka näyttää siltä, että tänne voisi muuttaa ilman, että saat jonkinnäköistä ruttoa itsellesi.